Joo, eli hyvää päivää. Eli nyt tehdään video tästä polkupyörän entisöinnistä ja tehdään tosta, ollaan tilattu vähän osia ja kaikkea, niin tehdään tosta muutama osainen video tästä näin, niin laitetaan paikoilleen niitä tossa ja katsellaan vähän millainen pyörä on nyt ja millainen pyörä on sitten jälkikäteen. Kun uudet osat on paikalla, niin tosi on aika paljon, kun mä oon tilannut tossa noin. Ei mitään, hei, aletaan kohta kattelee. Joo, eli paistaa aurinko aika hyvin tuolta noin. Tuo tämmönen lokasuoja tuli tähän pistetty, tämmönen pieni pelusta ostettu, joka tulee näköltä suojaa se mitä pitää. Ja sitten tänne vesipullo tuli kans tuolta Temusta hankittuu metallinen, pitää kylmänä juoman aika kauan ja olisi tarkoitus nyt vähän entisöidä tätä pyörää silleen, että pistetään vähän takaloka suojaa ja uusi takapakka ja takakasetti ja ehkä etukasettikin, täytyy katsoa vielä se kunto, kun otetaan ketjut irti ja kaikkeen pientä hifistelyä. Näette sitten matkan varrella tuossa noin, kun tehdään tätä näin. Hyvä pyörä on ollut kyllä. Mulla on nyt melkein 6000 kilometriä poljettuna tällä 1,5 vuotta vanha. Todella hyvä ollut. Ja tuossa on nyt paikallaan toi Temun 12-vaihteinen kasetti takana ja sillä on nyt kohta 2500 kilometriä ja toimii edelleen. Ollut kyllä hyvä, ihan samanlaatuinen mitä täällä Suomessakin ollut. Ainakin suunnilleen. Ja sitten kun miettii sitä, että toi noin tässä pyörässä on tullut takakasetilla jo 2500 kilometriä kohta, 200 puuttu, niin toi tavallisessa polkupyörässä tuommoinen pakka, niin sehän kestää vielä niin kuin parin kertaa kauemmin, parin kertaa enemmän kilometrejä tolleen. Lähdetään tässä kohta puoli pistämään näitä paikoille ja katsotaan loppujen lopuksi, minkä näköinen pyörästä tulee. Teen tästä yksi osasen tai ehkä kaksi tai kolme osasen video tästä projektista. Niin. Katsotaan sitten, mitä kaikkea kahvat vaihtuu ja nippeli ja nappeli vaihtuu. Voi vähän uudenlaista näköä pyörää, ehkä vähän. Mutta joo, pysykää kanavalla. Todi, paljon. Nyt toi, aloitetaan nyt siitä, että toi vaihdetaan nämä polkimet tästä näin. Niin mä vaihdan nämä metalliset polkimet tuohon mun normipyörään ja sitten mä tilasin tuolta Temusta uuden tämmöset metalliset polkimet tähän näin, niin laitetaan ne tohon noin ja ihan jees tällaiset.
polkimet, niin kaksi kappaletta tuli, niin hetkinen. Täällä on joku ohje tähän. Mikä systeemi tässä on? Päivän tää tota. Niin. Joo. Niin sieltä tää kuusiokolo on. Niinku tonne. Toiseen päähän. Mikä systeemi se niin kuin on? Joo. Ei mitään. Lähdetään laittaa paikoilleen. Mulla ei olekaan tuommoista uusiokoloa avaimella systeemi ollut ennen tässä. Pilipali. Ei se mahu tuonne väliin, täytyy hakea toinen ala. Joo, eli haettiin tämmönen työkalun salkku. Paikoillaan nää työkalut täällä. Ja vissiin tuohon voidaan. 15. No. Elikkä tällainen ihan siistin näköinen peli. Hyvältä vaikuttaa. Tosiaan hei, paljon kiitoksia tuossa uusista tilaajista tullut parisen sata lisää, niin todella paljon kiitoksia, että jotkut jaksaa katsoa näitä mun videoitani. Joo. Siellä on pedaalit paikallaan kohta puoliin. Ihan jees näköiset polkimet on kyllä. Siinä. Siinä on polkimet. Hyvä noloset kyllä. Tosiaan metalliset nää. Tuli ihan vahingossa oikealle puolelle, kun tässä on lefti ja raitti on tuolla. En edes katso. Joo. Polan pedaali. Oikein hyvä. Taki. Siitä sitten toi
kuusiokolo avainkin tähän pakettiin. Elikkä tässä nämä vanhat. Pistetään tähän vierähtyyn. No, vanha pedaali. Tää on vähän massiivisempi tää vanha ja tää on vähän kevyempikin tää uusi pedaali tossa noin. Todella tyytyväinen olen tuohon ja sitten katsotaan vielä, että se, mitä se tulee kestämään tuossa. Juomapullokin on ollut todella hyvä kyllä. Tyytyväinen on siihenkin, että teline on hyvä ja esiteltiinkin tuossa Temu-yhteistyövideolla näin. Sitten Enlin punasuoja. Yksi sadekeli on ajettu tällä jo. Ei roiskunut kyllä päin naamaa. Mun mielestä tää on hienompi näköinen, kun ei ole mitään isoa lokasuojaa tässä pyörässä. Semmonen. Pistetään tätä tässä pikkuhiljaa. Enempää paketteja mulle ei ole vielä tullut tuossa, noin tulee vielä postissa lisää noita osia, mitä sitten tuohon laitellaan. Niin ensi videossa sitten jatketaan tätä projektia. Niin. Luulen, että tästä tulee joku 2-3 osainen video tästä pyöräpyörästä. Kyllä on niinku tuntuu, että on ihan laadukkaat kyllä nää pedaalit. Sähköpyörä on ollut kyllä todella hyvä kanssa. Mitä tää on nyt 1,5 vuotta ollut mulle. Sitten toi 3800 kilsaa oli ajettu silloin tuolla takakasetilla, minkä tilattiin Temusta. Kun mä olin sen paikalla, niin se oli se 3800 vai 700. Niin. Nyt on maanantaina tulee, mä menen töihin, niin 10 kilometriä vaille toi 6 tonnia yhteensä kilometrejä, niin täällä on kohta ajettu jo se 2,5 tonnia. Ei ole kyllä vielä ollut mitään ongelmia tuon takakasetin kanssa. Enemmän noin ketjut on vähän niin kuin luuneet. Mä vaihdan nyt silti, vaikka vähän aikaa pystyisi vielä menemäänkin tuolla takakasetilla, niin mä vaihdan ketjut ja kasetin. Tai sit mä mietin vielä, kun mä käyn tuota kasettiin läpi, niin mä katson sitä, että onko ne oikeasti kuluneet yhtään. Tai silleen, vaan ne nyt tietenkin vähän, mutta mä vertaan siihen uuteen kasettiin, minkä mä tilasin. Ehkä en vaihda sitä vielä, että jos mä vaihdan yhden kerran ketjut, sitten seuraavaksi ehkä sitten, kun ketjut on mennyt taas, niin sit vaihdetaan ketjut ja kasetti. Katsotaan. Mutta ei mitään, hei. Kiva, jos katsoit videon tänne asti ja jatketaan. Tästä tulee uusi osa kyllä sitten piakkoin tänne YouTubeen. Ja tosiaan kiitos todella paljon noista uusista tilaajista. Se auttaa paljon tässä mun kanavaa ja eteenpäin menemistä. Ja tolleen. Mutta näkymisiin ja hyvää päivänjatkoa kaikille. Näihin kuvia tunnelmiin. Se on morjens.